oikein hauskaa iltaa. Se on kapteeni Suurleuka täällä pitkästä aikaa. Ja kuten arvata saattaakin, niin meillä on sikaritesti. Näkyyhän se totta kai tuosta videon nimestä, kuten myös tämä sikari. Eli tällä kertaa meillä on Romeo Julietan Cedros Deluxe numero 3. Ja se on tämän näköisessä rasiassa. Ja sieltä kun sen avaa, voimme kaivaa tällaisen kuubalaisen ehdän Romeo Julieta sikari. Se on hienosti tämmöiseen seetrisuikaleeseen kääritty. Useinhan nämä, jotka on alumiinituubissa, sisältää pienen seetrisuikaleen. Mutta tämä sikari on kääritty kokonaan sellainen. Tässä on esimerkkinä Partakas Deluxe. Kuten nyt on monella muullakin videolla nähty, niin siellä on seetrisuikale sisällä. Mutta tämä on ilman tuubia. Ja tässä on vyöllä tämä seetrisuikale sitten saatu solmittua tähän kiinni. Tässä myös lukee tämä sikarin malli. Ja täältä kun otetaan sikari pois, niin se on aivan täysin tämmöinen ilman mitään vyötä tai merkintöjä mistään. Ja nimensä mukaisesti tämä haisee, tuoksuu seetriltä. Erittäin mieto kyllä. Mutta selvä seetri. Ei siitä juuri muuta saa irti. Tuntuma näpeissä on oikein hyvä. Tämä on tämmöinen mukavan pehmonen, mutta sopiva jämäkkä. Sitten leikataan se ihan perinteisellä leikkurilla. Näin. Veto on yllättävän löysä, mutta itse asiassa tuleepa hyvä kylmä maku. Joo, ei muuta kuin tulta. Luonnollisesti tähän sytytetään seetritikulla, joka ei pala. Tällä kertaa tämä sytytetäänkin ihan tavallisella sytkärillä, kun ei tässä nyt ole just muita välineitä. No tuota, alkumaku on aika seetrinen, kieltämättä. Vähän tunkkanen, ahdistava, mutta hyvältä vaan. Tämä on hyvältä tavalla ahdistava. Semmoinen roteva. Kyllä tämä on, maistuu kuubalaiselta, sanotaan näin. Ei tässä nyt juuri muuta voi sanoa. Vähän kirvelee tuossa kielellä. Tämä jo kovin pehmeä tästä alusta. Sehän voi tunnetusti muuttua siitä. Mutta palataan tossa, kunhan on jotain asiaa taas tästä sikarista. Meillä on muuten juomana tämän sikarin kanssa ihan vergilonkero, koska voin olla alati oikealla kurssia. Eikä ole eka lonkero tänään. Näkään se jo naaman punostuksestakin. Nyt tätä on palannut jonkun matkaa jo. Ja nyt vahasta pari senttiä. Niin maku on muuttunut erittäin miedoksi. Tässä on se tietty Romeo Julieta-maisuus huomattavissa. Tämä on mun mielestä oikeastaan aika paljon samankaltainen kuin joku RJ1. Sellainen polton helppous tässä on ainakin havaittavissa. Eli tämä palaa tosi nätisti. Sammuu kohtuullisen helposti. Tämä oli pari minuuttia äsken tuossa, niin ei jaksanut enää lähteä omina vuoden. Kyllä nyt tämä ei ole voimakas millään tavalla. Ei mitään voimakkuutta. Eli näin ollen, jos siitä alun sentistä pääsee eroon, niin sopii hyvin aloittelijoille. No miksei alussakin tietysti. Kyllä se oli ihan jees, mutta vähän voimakas. Mut maku on semmoinen hyvin maanläheinen ja vähän niin kuin sahanpurumainen. Jännä maku, kuka on maistanut sahanpurua. No, ehkä sitten tajua. Sellainen puu. Tietty puumaisuus on tässä. Ja kuiva. Tosin siihen kuivuuteenhan meillä on ratkaisu. Se löytyy verkitölkistä, niin voi alati oikein kurssilla. Katsellaan taas. Romeo Julietta Cedro Deluxe numero 3 on nyt loppumassa. Tätä on pari senttiä jäljellä ja maku on nyt mennyt vähän kitkeräksi. Tää vähän kirvelee huulissa. Yleensä kun sikari menee semmoiseksi, että se kirvelee huulissa, niin se kirvelee nimenomaisesti alahuulessa. Ainakin mun kohdalla. Tää tekee sitten ylähuulessakin. Silti tää ei niin voimakas kuin yleensä vastaavanlaiset. Kautta linjaan tää on ollut kyllä aika hyvä, mutta sanotaan, että aika semmonen mitään sanomaton.
tässä ei ole ollut mitään erityisesti tietty hyvää maku tai vivahdetta. Hyvältä tämä on kyllä silleen maistunut, ettei tässä ollut mitään kitkerää tai pahaa. Tämä ei ole muuta kuin sikari, pelkkä sikari. Maistuu sikarille, näyttää sikarille, haisee sikarille, maksaa niin kuin sikari. Hinnasta puheen ollen tämä kyseinen laatikko, joka näkyy nyt tässäkin kuvassa, on Kanarian saarilta. Las Palmas del Corte Inglesin tavaratalosta hinta 126 euroa loota, joka nyt ei ole kovin paha, koska Saksassakin tämä kyseinen boksi on siellä 160-170 tienoilla. Mutta tämä on hyvä sikari, jos ei tällä tuota liikoja, eli suosittelen kokeilemaan, mutta ei tämä tarjoa mitään maailman suurinta makuelämystä tai makujen orgiaa tuolla suussa. Eroteltaviin makuja ei juuri löytynyt, vähän pippuria, valkopippuriin kääntyvä mustapippuri ja pikkasen roseeta. Semmoista perus seetrimäisyyttä alkuun, joka on nyt loppunut. Sellainen pieni puun maku edelleen löytyy, ehkä vähän haadettua kaarnaa. Mutta ihan silleen niin kuin mukava poltella ja tälleen. Olen vähän ottanut, meillä on muuten tässä nyt omatekoista sangriaa lasissa, aika suurlasia. Näinpä punaviiniä ja muita sitruunavimpparia ja viinaa ja rommia ja hedelmiä. Tällainen käy tälle oikein hyvin kylipojaksi. Niin kyllä tämä nyt täyttää vaatimukset, kun haluaa polttaa sikarin. Jos haluaa polttaa oikein hyvän sikarin, niin tämä saattaa olla sekin, mutta ei välttämättä, eli ihan jees, mutta sanotaan, että pisteeksi annetaan nyt tällä kerralla tälle semmoinen 7.30. Kyllä tätä kannattaa maistaa, jos vastaan tulee ostaa vaikka koko laatikko, kaikki nämä on ihan perushyviä sikareita. Ja Kanarialla varsinkin ei vaan hintaiset.